Jokipakka valmiina viivassa ja Benjamin Rautiainen laukaisu tarjonnalla. 15 sekuntia jäljellä, Rautiainen saa kiekon lapaa, levittää, ja sieltä tulee laukaus! Ja Tappara ylivoiman lopussa 1-0 johtoon. 10 sekuntia rangaistusta jäljellä. Viivapelin rauhoittamisen myötä Tappara saa ylivoiman kuntoon, ja se on Tuulolan laukaus viivasta, joka uppoaa sisään. Eetu Tuulola, 6:20 jäljellä kiekko maalin eteen. Saarela toiselta puolelta pienestä kulmasta kiekko käy tolpassa. Lähellä on TPS:n 1-1 tasoitus. Tapparalle 7-6 ennen seuraavaa aloitusta. Ja tässä vielä tuo Päkkilän paikka. Aleksi Saarelan erinomaista tarjoilusta ja Päkkilän laukaus tolpassa. Ja keskialueelta TPS kelaamaan uutta vauhtia Tappara. Seuraavalla sekunnilla täysilukuinen Aapeli Rasanen vapautuu takaisin kaukaloon. Lehtonen laukoo ja Lehtonen tasoittaa. Hieman on maali roikkunut ilmassa TPS:n Sisu-Petteri Lehtoselta. Ja nyt saa Lehtonen palkinnon. Tuo puntit tasoihin 1-1, kun 43 sekuntia vaille puolet. Tiistailla kärkikamppailu kyse. Kahden maalin ilta Lukko pelissä, Päkkilä Söderlund kiekon kanssa, Päkkilä maalin edustalle ja Söderlundin paikka! Ja hetkessä TPS johtaa 2-1, 90 toista erää pelaamatta ja Tim Söderlund kahden maalin ilta Lukkoa vastaan pelatussa Turun kohtaamisessa ja TPS johtaa 2-1. Joni Tuulolan paikka, veljekset pelaavat keskenään, kiekko maalin eteen, Noa Vali jälleen torjuu, ruuhka on valmis, kasa on valmis, missä on kiekko, se on Tapparalla, Juolevi, sen jälkeen Tuulola, ei tule valmista, TPS selviää kuin ihmeen kaupalla, kiekko käy korkealla, Joni Tuulola pitää alueella, Rautiainen, Juolevi, Tappara hyökkäys jatkaa jauhamista. Rautiainen, nyt alkaa Nokia-areenan yleisökin kannustamaan. Juolevi, Rautiainen, kiekko maalin eteen, Vali seisoo. Kautta ylöspäin Kotajärvi. Kotajärvi nyt pääsee hyvin katkoon, Aleksi Saarela. Hyvä takapaine, Saarela pysyy edelleen kiekolla keskelle, Päkkilän paikka, kiekko maalin eteen.